lauantai-aamu ja vasta herätty. Pari viime päivää on mennyt aika mielenkiintoisissa tunnelmissa, kun ei ole tehnyt mitään suunnitelmia. Ja nyt musta tuntuu, että kun tää Marsin yhtymä Uranukseen on vahvimmillaan, niin tästä tulee kyllä erittäin mielenkiintoinen päivä. Kiinnostaa myös toi auringon 4 Saturnukseen, että mitähän nyt tästä on tulossa, kun tulee rajoittavia ja vakavoittavia tunnelmia ja kaikki se elämän voima ja ilo kohtaa tällaisen karmallisen ja rajoittavan vaikutteen. Tossa eilen illalla itse asiassa täällä oli poliisit ja ambulanssi paikalla tuolla rantasaunalla. Kukaan ei tiedä oikein varmaksi, että mitä siellä tapahtuu. Ja joku huusi, että mies lähti uimaalla karkuun poliisia. Siinä taas tämä auktoriteettivaikute tuli sitten rajoittamaan tätä henkilöä, mitä ikinä tapahtuikaan. Joo. Laitetaan kahvia tulee ja mietitään, että miten päivästä lähtee tekemään. Perkele, laitetaan tänne virtaakin. Sillä lailla. Siis mä tarvii isomman vesipullo. Ei tämmönen litra riitä mihinkään, kun pitäis kahveekin keitellä ja nesteyttää ja muuta. Perkele. Vähän väkisinkin miettii, että teekö mä vaan laimeempaa kahvia täällä kuin kotona vai onko se vaan tää väsymys? Ai saakutta rupee tulee vettä. Luukut kiinni, luukut kiinni, luukut kiinni. Ei siihen suuntaan alas. Sillä lailla. Sinä myös. Väärä suunta taas. Perkele. Tosi kiva tälleen. Mä olin siis eilen myös unohtanut vähän kovemmalla sateella kattoluukun auki. No onneksi ei tullut vahinkoa, koska se oli vaan vessassa. No onpahan sää. Vaihtelee ja kunnolla. Aivan varma ukkonen tulossa ihan kohta. Kello on 12 nyt ja eihän se sää muuta lupaa. Yeah. So lovely that we are so many people here. Thank you for coming. Lauantai-aamulle mä olin päättänyt pitää vuorokauden paaston ja lähteä Pragitan ja Surevan hengitystyöpajaan Breathing to Freedom, ja Pragitan demonstrointi siitä, miltä tämä meno saattaa näyttää ja tuntua, herätti kyllä selvästi epäilystä monissa. Onneksi tää ei ollut mulle eka kerta, ja kokemus oli tällä kertaa erittäin positiivinen. Trust in your body, trust in your breath, allowing your body to be alive. Luottaen sun kehoon, luottaen sun energiaan, antaen sun kehon olla elossa. Imagine that your mattress is a sailing boat, and you start to sail with your mattress towards the wind. Huhhuja. Oli kyllä aivan uskomatonta Pragitan ja Surevan hengitystyöpaja Breathing to Freedom. Ja siltä se todella tuntui. Tossa siis ensin vähän tanssittiin ja vapautettiin itseämme rajoitteista ja semmosesta liiasta jäykkyydestä. Ja lähdettiin sitten
pikkuhiljaa tämmöiselle hengitysmatkalle, missä hengitettiin tauotta sisään ulos. Ja näissä hengitystyöpajoissa aina on se, että kun lähtee hengittämään niin voimakkaasti, niin se kehollistuu tosi voimakkaasti ja tulee semmoista voimakasta värinää ja tärinää eri kehonosiin. Ja siinä jopa parhaimmillaan lähtee tunto raajoista, kun tuntuu niin voimakasta sähköistä tärinää. Ja jossain vaiheessa mä huomasin, että mä mantrasin affirmaatiota itselleni ja ohjailin sitä energiaa mun käsien välillä, mitkä tuntui täysin sähköistetyiltä. On kyllä ihanaa tää hengitystyöpajoissa käynti. Nyt on kyllä niin pöllämystynyt olo, ettei tiedä yhtään mitä tehdä. Ennen aamiaista mä ajattelin vähän siivoilla autoa ja tiskailla, mutta luonnolla oli taas selvästi eri suunnitelmat. Joo, mulla oli kyllä kovasti suunnitelmia lähteä syömään nyt hyvää festariruokaa. Varsinkin kun mä oon paastonnut tässä koko päivän. Alkaa tulla nälkä. Pitää varmaan laittaa jotain itse autossa. No okei, ei mua ihan hirveästi kiinnostanut laittaa ruokaa. Tälleen paaston jälkeen syö näin kevyesti, mutta niin herkullista ja niin luomuruokaa. Siis aivan ihanaa. Sitten oli aika korkata asuntoauton suihku. Ainoa ongelma, Kylmää. Okei, se on vettä, se on kylmää vettä. lämmintä vettä ei tule ilman verkkovirtaa autoon. Mitäköhän mun naapuriautoissa mietittiin tästä ääntelystä? Nyt on ekan kerran asuntoauton suihku korkattu. Sitten mä huomasin ongelman. Mulla on verhot auki. Vittu jätkä munasillaan täällä esillä ja koko maailma tykkää. Musta tuntui, että lauantaille piti saada jotain erilaista ja sotureiden rumpupiiri todella rapsutti tätä kutinaa. Osallistujissa tosin oli monia, jotka eivät halunneet kasvojaan esiin, joten jouduin jättämään tästä kuvaamatta paljon. Saako pyytää apua muille? Käheä äänihän jäi työpajasta käteen. Siis nyt oli aivan helvetin voimaannuttava työpaja. Siellä kyllä huudettiin ja rummutettiin ja laulettiin niin, että mulla on ihan ääni pois. Jumalauta mitä veljeyttä. Me kohdattiin toisiamme, kutsuttiin esi-isiämme sinne paikalle, auttajia. Ja löydettiin yhteys toisiimme syvällä tasolla miehien kesken. Wow. Mä oon kyllä huomannut, että täällä festareilla ei niin paljon pysty kuvaamaan, koska täytyy keskittyä kuitenkin niihin työpajoihin ja elää niitä siinä hetkessä, ilman että tekee kompromisseja sen läsnäolon kanssa liikaa. Koska päivä oli niin astrologisesti vahva ja mä tunsin syvän muutoksen olevan tulossa, mun intuitio kutsui mua siunaamaan päivää ja sen voimallisuutta seremoniallisella kaakaolla ja syvällä meditaatiolla ennen seuraavaa paikkaa. Laitetaan hyppysellinen kaiennea.
Tuli vähän enemmän kaienee kuin piti ehkä. Siellä kerääntyy jo jono seuraavaa työpajaa. Mä harkitsin mutta nyt näyttää vähän siltä, että ei enää pääse. Kyllä on näköjään tietoisuuden matka meditaatiokin vähän täys. Joo, ennen syritä. Kohtalo oli selvästi pelissä, kun useampi työpaja, jonne menoa mietin, oli täynnä, ja mä päädyin vain haahuilemaan ja hengailemaan pariksi tunniksi. Vähän myöhemmin mut kuitenkin ohjattiin ihan muualle kuin suunnittelin vanhan tutun toimesta, enkä ollenkaan aavistanut mitä se oli tuomassa mun päivään. Mun videomateriaali lauantain osalta loppui tähän, koska mä kohtasin työpajassa jotain, mikä sai mut täysin hylkäämään loppuillan suunnitelman. Mitä se oli, selviää ensi jaksossa. Mulle tuli justiinsa ilmoitus, että mun suunnitelmat muuttu taas. Uusi suunta. Eletään hetkessä.